Tervetuloa sarjaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat. Näissä jaksoissa olemme käsitelleet hyvin jännittäviä asioita ja tarkoitus on osoittaa, että Raamattu on luotettava Jumalan ilmoitus ja pitää yhtä sen kanssa, mitä me voidaan luomakunnasta havaita, että DNAsta voidaan lukea sama tarina kuin mitä me voimme lukea Raamatusta. Mä alleviivaan sitä, että Raamattu ei tietenkään ole mikään luonnontieteellinen oppikirja, mutta se on historian oppikirja ja kaikki mitä se kertoo historiallisesta tapahtumista ja luomakunnan tapahtumista, niin pitää kutinsa. Ja sen sijaan niin tämä tarina evoluutiosta ja miljoonista vuosista niin ei pidä paikkansa, koska se on epätieteellinen. Miljoonat vuodet niin kuin tappaa kaiken, että kaikki informaatio huononee, varsinkin suvullisesti lisääntyvissä eliöissä ja erityisesti niissä, niin että kaikki etenee väistämättä tuhoa kohti ja informaatio katoaa kohti. Se on selvä asia ja se on hyvin helppo ymmärtää, koska aina kun sä kopioit suvullisessa lisääntymissä seuraavan sukupolven, niin aina silloin virheitä. 100-200 virhettä ja ne virheet kiertyy ja ihmiskunnan perimässä on jo yli 2 miljoonaa tämmöistä virhettä ja me voidaan osoittaa helposti, että nämä ihmiskunnan perimässä olevat 2 miljoonaa virhettä, niin yli 70% niistä on kertynyt sinne viimeisen 5000 vuoden aikana. Tämä on niin kuin selvää, kovaa tiedettä. DNAta tutkimalla tämä selviää, että täällä on oltu, ihminen on ollut ja eläimet on ollut noin 5000-10 000 vuotta. Ja tämä on selvä homma, kun katsotaan DNAn rappeutumisen astetta. Ja tämä vaan alleviivaa sitä, että luominen, jolloin se oli täydellisen virheetöntä, on totta ja lankeemus on totta ja me tiedetään, että se rappeutuu ja rappeutumisen nopeus tiedetään. Miksi juutalaiset kärsivät vähemmän ulosteiden mukana leviävistä taudeista? No esimerkiksi Helsingissä, jos sä menet niin sanottuun Ruttopuistoon, tuonne Vanhan kirkon puistoon, niin siellä taisi olla tämä koleraepidemia, jota Elias Lönnrotkin oli hoitamassa siellä tsaarin käskystä, niin siihen kuoli, oliko se puolet tai enemmänkin kaupungin väestöstä siihen koleraan. Ja se oli aika paha juttu, mutta kolerahan on ulosteiden mukana leviävä tauti, joka aiheuttaa sellaisen ripulin, että sä kuivat, että sua ei pystytty silloin hoitaa, koska silloin ei laitettu näitä suonen sisäisiä tiputuksia, jotka piti sut hengissä. Nykyään kolera voidaan sille pitää hengissä, koska se ongelma on se nestehukka, joka oli hallitsematon silloin, niin se tappoi. Mutta miksi juutalaiset ei ole kärsinyt näistä ulosteiden mukana leviävistä epidemioista, että se juutalainen kansahan on pieni kansa, että se olisi helposti hävinnyt kartalta, jos se olisi saanut kaikki kolerat, mitä historian aikana on tullut esimerkiksi. Niin mistä syystä näin on käynyt, niin se selvii tuolta Raamatusta, että 5. Mooseksen kirja 23.12, niin siellä lukee tämmöinen ohje juutalaisille, jotka oli siellä erämaassa, pakeni Egyptistä ja oli siellä miljoonia, ainakin miljoona siellä erämaassa vaelsi sitä luokkaa ja se ei ollut toiletteja, niin sitä ulostettahan sitten meni sinne sun tänne ja siinä olisi ollut hirvittävän valtavan suuri epidemiariski, joka olisi voinut pyyhkäistä kartalta koko juutalaisuuden väestön siinä vaiheessa, niin Jumala antoi tämmöisen ohjeen, 5. Mooseksen kirja 23, 12-13. Leirin ulkopuolella olkoon sinulla syrjäinen paikka, johon sinun on mentävä tarpeellesi. Ja sinulla olkoon asettesi lisänä pieni lapio, ja kun siellä ulkona istut tarpeellesi, kaiva sillä kuoppa ja peitä sitten ulostuksesi. Pommin varma keino välttää koleran leviäminen. Mennään syrjäiseen paikkaan pois sieltä leiristä, kaivetaan kuoppa, tehdään ulosteet sinne ja peitetään se sinne, niin homma oli niin kuin selvä. Tällä hetkellä Suomessa niin kuin kehitysapu, esimerkiksi mäkin olen ollut erinäisissä kehitysapuhankkeissa, niin 2 asiaa viety Afrikkaan, niin puhdasta vettä, siis kaivoja, porakaivoja, sitten näitä toiletteja, että afrikkalaisille on opetettu, että ne ei ymmärrä bakteereista, niin
tehdään tämmöinen niin kuin ulkohuussi ja sitten verhotaan se tämmöisellä malariakankaalla, niin tai kärpäset ei pääse sinne sitten hyppimään sinne ulosteen päälle ja levittämään sitä, niin nämä niin kuin on kaikista tehokkaimpia hengenpelastajia tuolla Afrikan olosuhteissa, että puhdas vesi ja kunnolliset huussit, niin mutta Jumala huolehtii kansastaan, joka on Jumalan valittu kansa, juutalaiset jo siellä erämaassa, jossa olisi helposti tuhoutunut näihin ulosteen mukana leviäviin vatsatauteihin, niin kuin koleraan esimerkiksi, ja muitakin on, niin annettu selvä ohje. Menet ulos, mahdollisimman syrjäiseen paikkaan ulos leirin ulkopuolelle, kaivat lapiolla kuopan, teet tarpeet sinne ja peitä sitten ulostuksesi, niin tämä on selvä homma. Vasta Pasteur hän havaitsi bakteerit, että tuossa mä aikaisemmin sanoin, että Pasteur osoitti, että alkusyntyä ei tapahdu. Siis tieteellisesti osoitti, että mistään alkulätäköstä ei hypi ulos eläviä sammakkoja tai eläviä soluja, koska elämää syntyy vain elämästä. Että pitää olla elämää, joka jatkaa elämää, että elämää ei synny mistään molekyylikasasta. Niin Pasteur havaitsi myös bakteerit, että hän osoitti, että bakteereita on ja niiden roolin, että se ei ole kovin kauan aikaa, kun bakteerit osoitettiin ja ne oli vielä 100 vuotta sitten hirveä riesa ihmiskunnalle. Helsingissäkin tosiaan 1800-luvulla puolet väestöstä kuoli koleraan ja tuolla vielä 1920-luvulla niin nuorten aikuisten yleisin kuolinsyy oli tuberkuloosi tai keuhkokuume, että vasta tässä niin kuin ihan 50-luvulla, 1940-50-luvulla saatiin näitä sulfaa ja muita antibiootteja, jotka pelasti henkiä. Ja nythän se on aika hyvin hallinnassa tämä tilanne ja tosin ainahan se uhka on, että tauteja pääsee leviämään, jos ei huolehdita tautien torjunnasta. Että se on tärkeä lääketieteen edistysaskel. Ei siitä niin kauan ole, kun oli kurkkumätää esimerkiksi ja se oli kovin hankala homma tuossa vielä 50-luvulla, niin se oli ikävä tautia. Poliosta nyt puhumattakaan, niin se oli todella kurja tuossa vielä 1960-luvulla. Tuli paljon polioinvalideja ja rokotuksethan sen sai pois sekä kurkkumädän että polion. Ja ne oli hyvin suuri siunaus ihmiskunnalle. Mistä tuli perimään kirjoitettu elämän DNA-kieli? Evoluution kannattajat ja ateistit, ne ei tykkää matematiikasta ollenkaan, koska matematiikan avulla on äärimmäisen helppo tuhota tämä darwinistinen evoluutio. Miten niin? Koska jos me ruvetaan laskemaan todennäköisyyksiä sille, että me saataisiin niinku tämmöinen elämänkoodi, mitä elämä käyttää nykyään, niin tämä DNA-koodi ja siihen liittyvät sitten muut koodit, jotka tulee siitä, kun sinne on koodattu nämä aminohapot ja RNAt sun muut, niin näitä erilaisia molekyyleistä tehtäviä koodeja on olemassa, mitä voisi teoreettisesti tehdä tämmöisiä elämänkoodeja. Niitä on 1,5 kertaa 10 potenssiin 84 tämmöisiä erilaisia koodeja, mitä molekyyleistä voisi rakentaa, niin sehän on tähtitieteellinen määrä. Se 10 potenssiin 84 on yhtä suuri luku kuin mitä koko näkyvässä maailmankaikkeudessa on ainehiukkasia. Se on paljon enemmän kuin Sahara, mutta tässä niin kuin asian yksinkertaistamiseksi mä sanon, että tämä koodi, mitä elämä käyttää, tämä DNA-koodi, niin se on optimaalinen eli paras mahdollinen. Yli 1 miljoonaa koodia on testattu ja näyttää siltä, että tämä koodi, mitä elämä käyttää, niin on paras mahdollinen, mitä voidaan molekyyleistä löytää. Ja se, että se on sama, että kun koko Saharan hiekka pengottaisi läpi ja tutkittaisiin kaikki hiekanjyvät, niin koko Saharasta niin vain yksi hiekanjyvä edustaisi sitä koodia, mikä kelpaa. Että nämä kaikki hiekanjyväthän on kuitenkin erilaisia, että se koodi, jota elämä voi käyttää, niin se pitäisi penkoa tuolta Saharasta tutkimalla kaikki hiekanjyvät, mitä siellä on, ja vaan tämä yksi koodi käy. Ja tämä menee siinä mielessä aika hauskaksi, että sitten kun siitä koodista rakennetaan tämä järjestelmä, joka tuottaa näitä proteiineja, niin montako erilaista proteiinia voisi niin kuin teoreettisesti olla olemassa, niin keinoäly laski äskettäin, että
erilaisia elämän proteiineja, siis käyttökelpoisia valkuaisaineita, proteiineja, mitä elämä voi käyttää, niitä on vain vaivaiset 200 miljoonaa. Että 200 miljoonaa kuulostaa isolta luvulta, mutta se on varsin pieni luku, että se on yhtä monta niin kuin kaikkien teoreettisesti mahdollisten proteiinien joukosta, ne mitkä kelpaa elämälle, niin niitä on yhtä paljon kuin me otetaan yksi ämpärillinen hiekkaa tuolta Saharasta. Että tämän takia niin voidaan matemaattisesti hyvin helposti osoittaa, että tämä darwinistinen evoluutio tai alkusynty jostain lämpimästä lätäköstä, niin se on pelkkää epätieteellistä hölynpölyä. Että semmoinen, että väitetään, että tämmöinen onnenpotku kävi, että saatiin semmoinen koodi jostakin kummasta 10 potenssiin 84, eli ykkönen, jonka perässä on 84 nollaa niin monen vaihtoehdon joukosta, joka käy elämälle, ja sitten vielä se koodi koodas nämä aminohapot, jotka on ainoat mahdolliset elämälle, ja se koodas sitten ne proteiinit, eli tämmöiset koneet, jotka pystyy pyörimään 1 miljoona kierrosta sekunnissa, että tuottaa näitä tuotteita, niin ei se käy mikä tahansa, niin se pitää olla täsmäkone. Niin matemaattisesti joka käänteessä voidaan osoittaa, että tämä väite tämmöisestä itsestään tapahtuvasta, itse itseään luovasta elämästä on täyttä totaalista hölynpölyä. Että semmoinen, että tätä yleensä opetetaan tuolla koulussa ja yliopistossa, niin on skandaali. Ja sen pitäisi johtaa ehdottomasti rikostutkintaan. Mutta jos sä tuosta yrität kirjoittaa jotakin, niin kuin mä kirjoitin tuonne Kotimaa-lehteen, joka on tämmöinen suomalainen kristillinen lehti olevinaan, niin pienen kritiikin, niin ei he julkaise tätä. He ei halua niin kuin näistä asioista keskustella ollenkaan, mikä on aika huvittavaa. En tiedä miksi, mutta he haluavat ylläpitää tätä ateistista myyttiä niin kuin itsestään tapahtuvasta alkusynnystä. Mutta muista, että nämä seikat pommin varmasti vahvistavat sen, että luominen on tapahtunut tosiasia ja tämä elämän koodin ja informaation valitseminen on tosiasia ja voimme olla aivan varmoja siitä, että Jumala kaiken luoja on olemassa. Eli myös todennäköisyyslaskenta todistaa luomisen. Ja mikä tahansa palikka tuolta Saharasta tai mikä tahansa hiekanjyvä ei käy, vaan se valitaan niin kuin se koodi 10 potenssiin 84 mahdollisuuden joukosta ja näitä elämälle kelvollisia proteiineja on vain ämpärillinen hiekkaa tuolta Saharasta, että voidaan olla täysin vuorenvarmoja siitä, että luominen on tosiasia. Ja näissä jaksoissa mä haluan osoittaa 200 kertaa sen, että on järkevää ja tieteellistä uskoa Jumalan ilmoitukseen, mutta on täysin järjetöntä ja epätieteellistä uskoa ateistien ja tämänhetkisen alkuperätieteilijöiden ilmoitukseen itse itseään luovasta luomakunnasta, niin se on täysin menneen talven lumia ja tänä päivänä, kun tieteellinen tutkimus on tässä pisteessä, niin on ällistyttävää, että tästä ei tehdä oikeita johtopäätöksiä ja ei saa kertoa lapsille näitä tosiasioita, koska ei nämä vaikeita ole. Ja jos lapset saisi nämä tietää, niin ne olisi ikiajoiksi loppuelämäksi rokotettu ateismia vastaan. Se on selvä asia ja juuri sen takia näistä pitää vaieta eikä koulussa saa sanakaan sanoa. Kiitos, että olit mukana. Jatketaan vielä tätä jännittävää tutkimusmatkaa. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.